Mattias Karvajalka ja hänen vaimonsa Birgitta. Herra Mattias Karvajalk ja hänen vaimonsa Birgitta. Herran asu on tyyliltään Hopelande, eli se on väliä ja suuri hihainen. Vihreä väri oli suosittua, sillä se kertoi keväästä ja uudesta syntymistä. Asuun kuuluvaan varettiin liittyy hauska syntytarina. Legenda kertoo, että eräs mies oli aikanaan mennyt tavernaan häntähuppu päässään ja lähdettyään kotiinsa päin muutaman iloliemipikarillisen juotuaan oli hän laittanut huppunsa päähänsä ylösalaisin. Näin kerrotaan idean paretista aikoinaan syntyneen. Birgitta-rouvalla taas on yllään upea, samoin Hopelan tyylinen violetti mekko. Herra Mattias on niin varakas, että hänen rouvansa voi pukeutua epäkäytännölliseen asuun, joka ei millään muotoa sovellu työntekoon. Puku on tarkoitettu vain ihailtavaksi ja tietenkin kateutta herättämään. Thank you.